Rakkaat ystävät, ihana asia. Saamme yhdessä viettää joulujuhlaa. Sydämellinen tervetuloa toivotus. Meillä on niin paljon sellaista valmistelua ollut tässä, että sanoisinko näin, että jos aamuun 4 asti joku paistaa meille syötävää, niin on se jotain valtavaa. Jossakin talossa 2 kertaa vuorokaudessa lämmitetään uuni, että me saamme täällä jouluruuat. Ja kaikki muut asiat, mitkä tähän sisältyy, se on suoraan sanottuna sydäntä liikuttavaa. Tässä vaiheessa jo haluan sanoa sydämellisen kiitoksen joka ikiselle, ketkä olette osallistuneet juhlien järjestelyihin. Me juhlimme Jeesusta. Tämä on hänen syntymäpäiväjuhlansa. Hän, joka tuli tänne alas, että meillä olisi eräänä päivänä koti siellä hänen tykönään taivaassa. Nyt me tässä yhdessä siunaten taivaallisen Isän edessä aloittelemme. Tänä päivänä on paljon musiikkia. Ristin sotilaat olemme saaneet keskellemme. Muutama yhteinen laulu on myöskin. Kaunis joululaulu. Ja sitten on myös Maijan laulu. Me iloitsemme Maijasta ja Raimosta. Maija laulaa tänä päivänä meidän keskellämme. Ja kaikki mitä me teemme, me haluamme osoittaa sen rakkaudesta Herramme Jeesukseen, Kristukseen, taivaalliseen Isämme. Rukoilemme. Rakas, hyvä Jumala, tässä me olemme ja meidän vuoksemme sinä, Isä taivaasta, annoit poikasi Jeesuksen maan kamaralle. Meidän syntimme eroitti meidät, Isä, sinusta, mutta Jeesus, Isä annoit Jeesuksen ja Jeesus toi tämän sillan ristin kuolemansa kautta niin, että syntinen ihminen saa synnit anteeksi ja pääsee taivaan Isän lähelle. Kiitos taivaallinen Isä, että siunaat tämän tilaisuuden, jossa olemme. Kiitos, että runsain joukoin olemme saaneet tulla juhlimaan sinua, kunnian kuningas, Seimen lapsi. Kiitos siitä, että sinä tulet pian takaisin. Ja me saamme tässä olla odottavalla mielellä myöskin siihen päivään, sitä päivää ajatellen. Siunataan kaikki ohjelma, mikä edessä on. Siunaamme ristin sotilaiden musiikkiesitykset. Siunaamme täällä olevan sanan esillä pitämisen. Ja siunaamme tuon runsaan joulupöydän. Ja kaiken, mikä tähän sisältyy. Jeesus rakas, ole keskellämme ylistettynä, kiitettynä, taivaallisena kunnian kuninkaana. Aamen. Ristin sotilaat ja 2 laulua. Tervetuloa meidänkin puolestamme. On hieno nähdä, että täällä on näin runsaasti väkeä. Arki huolesi kaikki heitä. Arki huolesi kaikki heitä, mieles nuorena nousta sun. Armas joulu jo kutsu meitä taasen muistojen suurten luo. Kylmä voisko nyt olla kellä talven säästä kun tuoksahtaa. Lämmin leuto ja henkäysellä rinnan jäitämi liuottaa.
Voisiko tuohon pöydän päähän esiintyä, että ei tarvitse laittaa niskat nurin? Me käymme joulunviettoa. Jos on tuttu tää laulu, niin mikä siinä ei kun lauletaan porukalla. Me käymme joulun viettoon taas uusi kynttilöin. Puun vihreän oksat kiedomme, me hopein kultavöin. Vaan muistammeko lapsen sen, mi taivaisen tuo kirkkauden. Me käymme joulun viettoon, niin maisin mietteihin. Nuorikkaan täyttää aatokset ja mielen köyhänkin. Sun ruoka juoma meno muu, laps hankkeen kun hoituu. Turhuuden turhuus kaikki on, niin turha touhu tää. Me kylmin käymme sydämin, lapsivuun vain jos jää. Me lahjat jaamme runsaat, laps tyhjät kätes ihanaa. Oi ystävät, jos myöskin me kuin tietäjämme nuo, veisimme kullan mirhamin tuon rakkaan lapsen luo, niin meille joulumallinen ois alkujoulun taivaiseen. Ja siellä haluttiin antaa apua. Jouluevankeliumi. Evankeliumin lukee Erkki Väisänen. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepalo oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudean Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun on Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli, ja hän synnytti pojan esikoisensa, kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. Ja he pelästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä. Ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa
ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisilleen: menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkisteli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta siitä, minkä olivat kuulleet ja nähneet, sen mukaan kuin heille oli puhuttu. Eli jos sanot, että on tullut lisää ukrainalaisia, että voisivat hakea tulla tähän niin kuin, nyt jatkuu sitten Ristin sotilailla 2 ihanaa kappaletta. Olkaa hyvä. Добро пожаловать из Украины, там будет переводчик. Они сидят там. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Nyt taivaat avautuu, laulaa kuoro enkelten. Maan ääriin kantautuu suuri ilouutinen. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Nyt huolet unohtuu, kuvat peittää kokoaan. Kun kansa kokoontuu Herraa vastaanottamaan. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Maailma kirkastuu, muikki tähdet Herralleen. Myös aurinko ja kuu kumartavat lapselleen. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Ja kaikki mukaan. Tulkaa kaikki nyt laulamaan, on poika syntynyt maailmaan. Tulkaa laulamaan, laulamaan. Kyllä kannattaa laulaa.
Aamen. Nyt riemuitkaa, oi kristityt. Ja kaikki muutkin. Niin just. Amen. Nyt riemuitkaa, oi kristityt, kuin enkelit paimenetkin. On auttaja ilmestynyt, laaja taivaan ihmeellisiin. Oi riemuitkaa, Jeesus tullut jo on päälle maan. Siis laulakaa, nyt kiitosta Herralle vaan. Hän ruhtinas rauhan myös on, tuo valtias taivaan ja maan. On voimansa vertaamaton, suuri herraus harteillaan. Oi riemuitkaa, Jeesus tullut jo on päälle maan. Siis laulakaa, nyt kiitosta Herralle vaan. Kuin sankari voittaen vie hän kansansa kirkkauteen. Ei pelkoa vaikkakin tie, sinne käy kautta liekin ja veen. Oi riemuitkaa, Jeesus tullut jo on päälle maan. Siis laulakaa, nyt kiitosta Herralle vaan. Siis kristityt riemuiten voi nyt palvella vapahtajaa. Ei ihme, jos kiitoskin soi, sekä kaikuvi hallelujaa. Kaikki mukaan. Oi riemuitkaa, Jeesus tullut jo on päälle maan. Siis laulakaa, nyt kiitosta Herralle vaan. Oi riemuitkaa, Jeesus tullut jo on päälle maan. Siis laulakaa, nyt kiitosta Herralle vaan. Kyllä on aivan mahtavaa totisesti laulaa ylistystä ja kiitosta taivaan ihmeelliselle Herralle. Ja nyt me varmaan kaikki pääsemme myöskin tähän mukaan ja seuraavana tämä erittäin rakastettu ja tunnettu Oi jouluyö, juhlayö. Kaikki laulamme nyt sitä yhdessä. Tuolla toki on olemassa meidän lauluvihkomme, mutta saattaa olla, että se on pientä häslinkiä. Jos lähdetään niitä jakamaan, niin lauletaan nyt sitten ulkoa niin pitkästi kuin osataan. Mutta jouluyö, juhlayö. Ja tämän jälkeen sitten saamme soololaulun. Maija laulaa tämän jälkeen meille. Oletko Maija tänä iltana kirkossa siellä mukana juontamassa? Joo, Maija palvelee luterilaisen seurakunnan, niin kuin voi sanoa, monissa vastuissa. Ja tänä iltana on isossa kirkossa kauneimmat joululaulut ja Maija on hän, joka juontaa tuon tilaisuuden. Mutta saimme Maijan myöskin tähän tilaisuuteen mukaan ja hänellä on tämän jälkeen sitten oma soololaulu. Päättynyt
Seimi kätkyessään, seimi kätkyessään. Jouluyö, juhlayö, paimeni yksin yö. Engel taivasta ilmoitti hei, suuri koittanut riemu on hei. Kristus syntynyt on, Kristus syntynyt. Me soitamme nyt yhden säkeistön. Kaikki mukaan sitten. Jouluyö, juhlayö, täytetty, nyt on työ. Olkoon kunnia Jumalalle, maassa rauha myös ihmisille. Olkoon suosio suur, olkoon suosio suur. Olkoon suosio suur, olkoon suosio suur. Saanko minä mikin? Kyllä sinä saat. Mulla on Ei vaan vähäksi aikaa kiinni. Taitaa riittää. Joo, kyllä. Ota ihan pikkuhetki, mä Jarmo laitetaan sinne volyymin päälle. Hetki vaan. Ihan pikkuhetki. Nyt pitää ruveta. Huhu. Joo, minulla on kamala köhä ja ihana on tulla tänne aina ja nyt varsinkin, kun on niin paljon väkeä ja lauletaan ihania lauluja. Ja terveisiä Niiniveden seurakunnalta. Meidän oikeat viranhaltijat ei päässyt, tänä päivänä on 4 tilaisuutta heillä, niin voi ymmärtää, että ei kirkkoherrakaan eikä Jenni pappi, hänellä on ainakin 2 tilaisuutta tänään. Ja noita kauneimpia joululauluja on kello 15 on lasten ja perheiden joululaulut tuossa Vesannon kirkossa. Ja sitten kello 18 on ne varsinaiset joululaulut. Tämä laulu on tämä, mitä mä oon ennenkin laulanut, mutta kun ei sitä, Marita sanoi, että kun ei sitä kukaan muu laula, niin minä sitten nyt sen laulan. Mutta tähän minä olen johonkin hävittänyt nuotit, kun minä aina annan ne kaikille ihmisille, kun minä en niitä nuottia itse tarvii. Kun mä opettelen korvakuulolta, niin sitten minä ne nuotit voin antaa pois, mutta nyt olisi ollut hirmu hyvä, kun olisi ristinsotilaat säästänyt, mutta männös, eihän ne ennenkään vanhaani kansanlaulajat, niin nehän lauloi ilman, mistäpähän ne säästystä olisi löytänyt. Pitäisi ottaa ukuleille, jos opetella, että vähän osaisi itsensä säästää. Mutta no niin, tämän päivän Maria. Ja Eila varmaan vähän suomentaa tätä. Tämä kertoo Mariasta ja pakolaisista, tämän päivän pakolaisista.
Joo. Mikä se laulun nimi on? Tämän päivän Maria. Tänäkin jouluna sanotaan tämän päivän Marialle. Ei sijamajatalossa, menkää tallin lattialle. Usein harva teltta kangas vain on suojana sateen ja tuulen. Ja keskellä kaiken kaaoksen joulun lapsen itkevän kuulen. Tänäkin jouluna Herodes heidät tahtoo tuhoon syöstä, ja paettava on lapsosen pois turvaan surman yöstä. On Maria äiti jokainen, joka lasta sylissään kantaa, ja kulkee silmin tuskaisin kohti kylmää outoa rantaa. Tämän päivän Maria, löydätkö nyt mistään turvaa ja suojaa? Oot yksinäinen ja pakolainen, onko sulle lohdun tuojaa? Olet maasi ja kotisi jättänyt ja kuljet niin oudolla tiellä. Vain lapsesi tähden taivalta, sinä jaksat eteenpäin vielä. Tämän päivän Maria, ihminen ja äiti kuin Maria ennen. Oot heimoa uutta, pakolainen, vain kuljet päivien mennen. Ja lapsesi tähden sinäkin tunnet rintaa viiltävän okaan. Toivot hälle kullan mirhamin, vaan kaikki on poljettu lokaan. Eri puolilla, että voisivat kuulla mitä sanotaan. Seuraavaksi aika pian tulee joulusana. Että ihan tämä tällainen kysymys. Joo. Niin tässä meillä on pientä järjestelyä siksi, koska rakkaat ystävät Ukrainasta ovat, no niin, se on nyt Kiitos. Ja sydämellinen kiitos Maijalle tuosta valtavan ajankohtaista laulusta. Voi sanoa niin, että ihan sydän murtuu, koska ajatellaan, että pakolaisuus, tämä voi sanoa, että tämmöisen sotien seurauksena oleva asia, niin se on nyt tänä päivänä sellaisissa mittapuitteissa, että se oli tavattoman ajankohtainen. Nyt teillä olisi sitten tässä vielä kuitenkin niin muutama teillä ja sen jälkeen joulusana. Ja nyt sitten ajateltiin tällaista näin, että koska rakkaita ukrainalaisia istuu eri puolilla tätä meidän saliamme, niin Eila siirtyy mikrofonin ääreen, niin kaikki pääsee ainakin niin sitten sanaa niin kuin sillä tavalla seuraamaan mukana. Ja nyt ristin sotilaat ja sen jälkeen joulun sana Jarmo Väisänen. Joulupuu on rakennettu. Tämä on tuttu laulu. Laulakaa mukana, jos vaan tuntuu vähänkään siihen.
kuinka monelle tämä laulu oli tuttu. Tätä laulettiin jo koulussa, monta kymmentä vuotta sitten. No niin. Sano. Marita tässä kertoi, että nyt on sanan vuoro, mutta tässä minä kohta. Minusta joulu on niin ihana ja suuremmoinen juhla, että sen kunniaksi kannattaa laulaa ja laulaa. Я хочу петь рождественскую песню. Sitä kiitosta Jumalalle, että Jumala rakasti niin valtavasti meitä. Хочу благодарить Oman Господа, ainoan poikansa. Господь давал своего Сына Единородного. Ja sitten kun hän syntyi, Когда Он родился, hän vaelsi sellaisen 33, sanotaan, että noin 33,5-vuotiaana. Иисус жил здесь в мире где-то 33,5 года. Hän joutui sinne väärien perusteiden kohteena ristinpuulle. Люди судили Его, и Его распяли на Голгофском кресте. Sen tähden, että Jarmo Väisänen voisi luottaa siihen, että pelastus Jeesuksen kuolemassa, hänen verensä voimassa, vie eräänä päivänä taivaskotiin. По этой причине, чтобы Ярмо Вясинин смог уповать на это, что как Иисус умер, и через Его святой кровь Он получает спасение и в один день будет в небесах с Иисусом. Voi kumpa me ymmärtäisimme tämän suuren sanoman. Желательно, чтобы мы поняли это, что это значит для вас, что для нас, что Иисуса распяли за нас. Kohta Eila tämän sanoman käännä se sitten, kun minä ensin tämän laulan. Первым Ярмо поет эту песню, и я пытаюсь потом перевести. И скажу вам всем, что добро пожаловать, и я пытаюсь перевести. Русский язык не мой родной язык, так что прошу милости. Minä yritän tämän laulaa. Se on niin äärettömän hyvä, joka kertoo suoran joulusanoman ja sen merkityksen. Me kuljimme joukossa paimenien yli yllisten laidoilten ja korvissa kuulimme vieläkin laulua enkelten. Tien tallille helposti löysimme myös valo täytti sen taivainen. Mut sisään kun katsoimme itseltään, kyseli näin jokainen. Kuka tuo lapsi on? Kuka tuo lapsi on? Sydämessään voi jokainen aavistaa vastauksen. Me löysimme seimestä kapaloissaan vasta syntyneen lapsosen. Sen rinnalla kalpeni loistossaan tähdetkin yön talvisen. Me hiljaa ja nöyrinä painoimme pään tuota ihmettä katsellen. Ja jokainen rukoili mielessään eteen sen polvistuen. Kuka tuo lapsi on? Kuka tuo lapsi
lapsi on sydämessään. Voi jokainen aavistaa vastauksen. On jokainen kerran kai elämässään tiensä löytävä luokse sen, ken jouluna valon toi pimeään päiväksi yön muuttaen. Hän kohdata silloin saa rakkauden, joka tullut on maailmaan. Se uudeksi luoda voi ihmisen, ken tuntee sen rinnassaan. Kuka tuo lapsi on? Kuka tuo lapsi on? Sydämessään voi jokainen aavistaa vastauksen. Kuka tuo lapsi on? Kuka tuo lapsi on? Sydämessään voi jokainen aavistaa vastauksen. Eila, ole hyvä ja käännä se sana tarkasti. Se on valtava sanoma. Спасибо. Ярмо попросил, чтобы я пытался слово от слова эту перевести вам. Но пытаюсь здесь. Очень красивые слова на финском языке, такие художественные. Но я пытаюсь приблизительно хотя бы самые главные мысли здесь. Самые главные мысли здесь перевести. Здесь говорят про пастухов, которые были ночью на улице, и они слышали, как ангелы поют. Они нашли дорогу к Леву, и они заметили, что там в небесах был свет такой яркий, и они зашли туда, взглянули, что там есть, и каждый спрашивал от себя, кто он, этот ребенок, кто он, этот ребенок. И каждый в своем сердце смог уже думать и чувствовать ответ. Они нашли там малыша, который только сейчас родился, и все, что, это малыш был такой, Божья яркость в нем, что это не можно сравнивать, что даже звезды на зимнюю ночь не были так яркие. Они спускались с колена и молились Господа, и их сердце было такое чувство, что как они смотрели на этого ребенка, они молились, кто этот ребенок, и в своем сердце каждый смог уже чувствовать ответ, кто он. Следующим это желание такое, что желательно, что каждый во время своей жизни найдет, что его дорога ведет к Нему, имеют в виду, что к Иисусу Христу. Он, который во время Рождества принес нам свет, и темная ночь стал светлым. Тогда, кто найдет Иисуса Христа, он встретит в своем жизни, получает любовь, эту любовь, которую Господь отправил в этот мир.
И эта любовь меняет наш внутренний мир, что мы можем это чувствовать и понять. Кто этот ребенок? Кто этот ребенок? Мы в своем сердце уже можем понять, кто он. Кто этот rебенок? Кто этот rебенок? Kiitos paljon. No niin, eilen käännän tätä, mitä minä pikkasen vielä tuon esille. Tämä laulu kertoo niin ihanalla tavalla, В этом песне очень красиво говорят про это. me olimme kuin veljien kanssa paimentamassa siellä lampaita. Эта песня говорит про то, что они с братьями были как пастухи. Ja me kuulimme, olimme lukeneet profeetion kirjoista. Мы читали книги пророков. Pian syntyy ja Jumala antaa oman poikansa meidän keskelle. Скоро рождает, и этот Господь дает своего Сына Единородного сюда среди нас. Ja Jani juoksee sieltä minun luokse. И Яни бежит оттуда ко мне. Ja sanoi, että tällainen sanoma on tullut. Ja me kuulimme, kun me juoksimme. И он говорит, что такое сообщение нам давали, и мы слышали, когда мы бежали сюда. Kun olimme vielä vähän epävarmoja, että onko näin. Мы еще не были так точно уверены, это так или не так. Jani sanoi, Jarmo, lähdetään. Я не сказал, Ярмо, пойдем. Ja me lähdimme veljien kanssa. И мы пошли вместе с братьями. Ja me kuulimme korvissa И vielä tätä sanomaa. мы своими, в ушах еще у нас был этот, что в этом песне пели. Jumala on tainnut antaa meille nyt sen poikansa, jota profeetat ovat kirjoittaneet Raamatussa. Что Господь дал нам своего Сына Единородного, про кого пророки писали в Писаниях. Ja siinä Unto kyselee minulta И там, здесь Унда спрашивает от меня, ja arvelee, että nyt on tapahtunut valtava ihme. Что произошло большое чудо. Juhani huutelee sieltä, veljet, nyt kiirehtykää. И Юхани там скажет нам всем, братья, пойдем быстрее дальше. Kun me kuulimme sitä taivaallista sotajoukkojen ääntä, Когда мы слышали, как там ангелы пели в небесах, ja me olemme lähes varmoja, nyt kun me tiedämme vain suunnan, minnekä me menemme. мы были уверены, и мы теперь выбирали, в какую сторону идти дальше. Ja meitä kävi johdattamaan tähti. И звезда, которая была там вверху в небесах, так вел нас дальше. Ja me kiiruhdimme ja löysimme seimen. Ajatelkaa seimen. Мы спешали, и мы нашли малыша на сено, который он лежал там. Siellä tallissa, eläinten joukossa me löysimme pienokaisen, joka oli kääritty sinne seimeen. Там в хлеве мы нашли малыша, который был там. Siinä Viljo kyselee ja toteaa, Вилья спрашивает и скажет, näin minulle kerrottiin, että nyt on tapahtunut se ihme. так мне сказали, что сейчас произошло чудо. Mutta kuinka se voi olla mahdollista, Но как это возможно? että tänne tallin seimeen, eikö se ollut kuninkaiden linnoihin? Что он родился туда в хлеву, что он же должен рождать, где короли живут. Ja siinä Erkki toteaa, А там Эрки скажет, Jumalan tiet ovat ihmeelliset. дороги Божьи чудесные. Me löysimme ja me huomasimme, nyt on tapahtunut tämä Jumalan suuri ihme, jota Jesaja ja Jeremia on ja Miika kirjoissaan kirjoitellut, sillä lapsi on teille syntynyt ja poika on teille annettu.
Мы нашли и вспоминали, как пророки Исаия, Иеремия и Мика, что они писали в своих пророческих письмах. Me katsoimme tätä ihmeellistä tapahtumaa. Мы смотрели на это чудесное событие. Ja kun me totesimme, kun me katsoimme tätä aivan ihanaa pientä poikavauvaa. И когда мы смотрели на этого малыша, Joku meistä kysyi, että kuka tämä lapsi on. кто-то от нас спрашивал, кто этот ребенок. Erkki käy kertomaan. Эрки будет сейчас рассказывать вам. Hänen täytyy olla se, joka on äsken mainitut. Jesaja, Jeremia, Miika ja niin edelleen. Psalmissa on kirjoitettu. Он должен быть тот, про кого писали Исаия, Иеремия и пророк Мика. Me yhdessä veljien kanssa Мы вместе с братьями polvistuimme. спускались на колено. Katsomme tätä suurta ihmettä, Мы смотрели это большое чудо, joka tässä laulussa oli kerrottu. про котором здесь в этом песне пели. Ja kysäilimme, että kuka tämä voi olla. И мы спрашивали снова, кто он может быть. Meidän sydämemme täytti siunattu usko. Мы получили свое сердце благословенную веру. Ja me totesimme näin, että Jumala antoi meille uskon ja me sanoimme, hän on se, josta on ennustettu. И мы поняли, что Господь давал нам веру, и мы поняли, что Он есть Он, про кого пророки уже раньше писали. Ja tämä ihmeellinen kertomus, joka Raamatussa näin on ihanasti kerrottu. Эти чудесные писания, про что писали в Библии, Me hyppäämme nyt ajassa eteenpäin. мы пойдем времени сейчас дальше. Jeesus kulki sen 3,5 vuotta vaikuttaen elämänsä kautta voimakkaasti, josta on kirjoitettu Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. 3,5 года в это время Иисус был среди народа и сделал чудеса. И про это пишут Матфей, Лука, Johannes, Johanna и Mark. Amen. Ja ne on kirjoitettu siihen järjestykseen, että ne on paikkansa pitävää. И эти все Евангелии, эти в таком очереди, что все, что там писано, это так и случился. Tämä pieni Jeesus-lapsi Это маленький малыш Иисус. haluaa tänä päivänä kysyä meiltä. Он хочет сегодня спрашивать от нас, Jos joku kuulee minun ääneni если кто-то слышит мой голос ja avaa oven, и откроет дверь, minä käyn hänen tykönsä ja aterioitsen hänen kanssaan. я приду к нему и буду с ним. Kysymys on siitä, Вопрос про это. haluatko sinä Желаешь ли ты avata sen oven? Хочешь ли ты открыть дверь своей души? Hän tulee hienotunteisesti sinun luoksesi Он придет тебе так деликатно ja kysyy, Jarmo, haluatko sinä, että minä tulen sinun sydämesi asumaan? Он придет ко мне и спрашивает, Ярмо, хочешь ли ты, что я приду в твое сердце и буду там жить? Minä sain nuorena antaa elämäni Jeesukselle. Я был молодой, когда я дал свою жизнь Иисусу Христу. Minun puolestani rukoiltiin За меня молились. ja julistettiin Jeesuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi. И за меня молились, и мне, в этом молитве мне сказали, что все мои грехи простили именно Иисуса и Его святой крови. Ja Jumalan palvelija sanoi, И
который служит Господа, он сказал, käy kiittämään pelastuksesta. что он советовал, что надо благодарить Господа за спасение, joka on sinun edestäsi suoritettu. которые сделали за тебя. Ja minulle kerrottiin, И мне сказали, tunnusta uskosi Jeesukseen. что говори и другим людям, что ты верующий, что ты веришь в Иисуса Христа. Se on ollut joskus vaikeaa, kun No. kysytään, Иногда это нелегко, mitä miehiä sinä olet. когда от меня спрашивают, что ты за мужик. Se on pikkasen erilainen. Ты немножко, ведешь себя по-другому. Minä saan Jumalan armosta kertoa. Я от Божьей милости могу говорить людям, Olen saanut antaa elämäni Jeesukselle. что я отдавал свою жизнь Иисусу Христу. Hän kuoli ristillä minun syntieni tähden. Его распяли на Голгофском кресте за мои грехи. Ja sanoin ne sanat. Я сказала эти слова. Se on täytetty. Он исполнял за меня все. Ja hän kallistaa päänsä ja antaa henkensä. Он спускал голову и умер. Sen tähden, että Jarmo Väisäsen synnit on kannettu Kolkatalla. Чтоб мои грехи Ярмо Väisänen он брал на себя на Голгофском кресте. Minä koen, ystävät, syvästi sen. Я чувствовала своем внутри, Älä liiku raja-aitauksilla liian kauan. что не живи свою жизнь в таком территории, что ты не выбирал, что ты на сером территории. Avaa sydämesi ovi Jeesukselle. Открой дверь своего сердца Иисусу Христу. Hän tulee sinun sydämesi asumaan. Он придет в твое сердце и будет там жить. Tämä asia on niin yksinkertainen. Это дело такое легкое решение. Avaa sydämesi ovi Jeesukselle. Открой сердце свое, дверь своего сердца Иисусу Христу. Sinun puolestasi on kaikki suoritettu. Все готово, все сделали для тебя. Vielä palaajan oman nuorena uskoon tuloon. Я еще хочу говорить про это, когда я молодым покаялся. Minä kamppailin sillä rajalla. Я был, внутри у меня была борьба, я был на этом границе, сделать ли это решение или нет. Mutta kun minä sain antaa elämäni Jeesukselle, Но когда я решил и давал свою жизнь Иисусу Христу, minä koin niin valtavan ilon ja rauhan sydämessäni. после этого я чувствовала очень большую радость и мир в своем внутреннем мире. Minun mieli teki lähteä oikein niin kuin juoksemaan, että nyt minä olen antanut elämäni Jeesukselle. Я хотел бежать, и, чтобы чувствовала эту радость, что я давала свою жизнь Иисусу Христу. Olin nyt kuulkaa niin iloinen, kun Jeesus otti minut vastaan. Я была очень рада за это, что Иисус принимал меня. Tämä kaikki, mitä minä kerroin, Все, что я здесь рассказывал, on 100% totta. это все правда, 100%. Se on enempi totta, kun te minua katselette. Это больше это истина, чем, больше истина, чем вы здесь смотрите на меня. Koska Jumala asetti meille tämän ratkaisun, että me uskon kautta tämän ymmärrämme. Господь дал нам такое, чтобы мы выбирали через веру и понимали это спасение через веру. Rakkaat ystävät, Дорогие друзья, siunattua joulurauhaa. Благословенного Рождества вам, мир Ja me вам. laulamme seuraavana И мы следующим поем veljinä sellaisen laulun, että kuinka se kertoo siitä, että kuinka Jeesus lapsi haluaa tulla meidän sydämeen asumaan. Мы поем песню, где говорят про это, что как малыш Иисус хочет приходить в наше сердце и жить там. Kiitoksia ja siunausta, rakkaat ystävät.
Спасибо и благословение вам, дорогие друзья. Мы Me благодарим siunaamme вас. teitä kaikkia ja meitä jokaista. Мы благодарим вас и благословляем каждого вас. Ja näillä sanoilla siunattua joulurauhaa. И этими словами благословенного Рождества. Аминь. Onko se sydämeni joulu? On. Joo. Ihan jos sen vielä sanot, että sydämeni joulu. Niin, että sydämen. Следующим они поют песню, что «Сделай в мое сердце Рождество». Имеют в виду Иисуса Христа. Kiitos Eila. Kun jouluyö sen hiljaisuutta yksin kuuntelen, ja sanaton on sydämeni kieli. Vain tähdet öistä avaruutta pukeloistaen, ja ikuisuutta kaipaa avoin mieli. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Jouluyö ja lumi huntuun pukeutunut maa, kuin yhtä puhdas itse olla voisin. Se ajatukset joulun tuntuun virittymään saa, kuin harras sävel sydälläni soisin. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Jouluyö sen syvä rauha leijuu sisimpään, kuin oisin osa suurta kaikkeutta. Vain kynttilät ja kultanauha loistaa hämärään, vaan mieleni on täynnä kirkkautta. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Näin sydämeni joulun teen ja mielen hiljaisen. Taas Jeesus lapsi syntyi uudelleen. Sydämellinen kiitos ristin sotilaille, kiitos sanasta, kiitos Eila. Me voimme sanoa, että saamme tänä aikana, jolloin on tapahtunut niin paljon asioita, että tekin, rakkaat ukrainalaiset, olette olosuhteiden vaikutuksen kautta täällä keskellämme, niin voidaan tällä tavalla yhteisesti olla tämän kalliin sanoman äärellä. Sydäntä todella suuresti se koskettaa ja liikuttaa.
No niin, tuolla näyttää jo ihan siltä, että keittiön puolella arvellaan, että kohta taitaa paistit jäähtyä, niin varmasti olisi nyt sitten jo se loppulaulun paikka tässä meidän yhteisen ohjelmamme puitteissa. Ja se maa on niin kaunis. Tähän lauluun me sitten tämän osuuden päätämme. Haluatteko sieltä keittiöstä kertoa, kuinka tämä ruokailu nyt on järjestymässä? Ehkäpä sieltä tarvitaan vähän ohjausta. Joo. Sen verran, että kun ollaan näin suurella joukolla ja nämä meidän pöytätilat on vähän tämmöiset rajoitteiset, niin pikkusen semmoista limittelyä, että sitten vaihdetaan paikkoja, kun on ruokailtu. Ja sitten laatikoista sen verran, että kaikki laatikot ovat laktoosittomia. Nuo kahvikakut ovat vähän laktoosisia. Ja sitten siellä on pari porkkanalaatikkoa, johon mä laitan lapun, että gluteeniton. Eli on riisiin tehty ja osa laatikoista on tehty sitten ohraan. Maija-Leena, semmoista, että mistä kautta nyt aloitetaan ja mistä mennään? Joo, eli sillä tavalla lähdetään liikkeelle, että tuolta keittiön oven eestä mennään ottaen lautaselle ja sitten tullaan pois samaa kautta, että ei kuljeta keittiön kautta. Siis, mutta ei kuljeta keittiön kautta, miten? Ei mene tästä, vaan tuolta noin. Tehdään semmoinen kieppi siinä pöydän välillä. Pöydän kuvetta mennään, otetaan lautanen ja sitten pois. Начинаем брать еду с той стороны, с той двери, сделаем круг, там в кухне берем еду, там все, что готовлено без лактоза и некоторые без глютеина, там есть писан, как что есть, так что всем приятного аппетита. И потом еще продукты для каждого, пакет каждому, не уходите, пока не получили. Maa on niin kaunis ja oliko Marita, että nyt lauletaan kaikki yhdessä. Hei, nostapa seisalle. Ja tähän päätetään tämä, niin. Nyt tästä todellakin siirrymme sillä tavalla, että ei turhia odotuksia, olemme hyvässä valtavan arvokkaassa juhlassa saaneet olla. No niin, vielä siunataan ruoka. Joo.
Käy siunata. Otetaan se edullista. Joo. Käy siunaamaan, käy siunaamaan, käy Jeesus siunaamaan. Sun lapsesi, sun lahjasi, käy Jeesus siunaamaan. Amen. No niin, oikein priatnava appetiitta. Kaikille erinomaisen hyvää ruokahalua ja todellakin niin ollaan nyt ihan tällaisia ripeitä nyt näissä tilanteissa etenemään, että kaikki pääsevät osalliseksi ihanasta jouluateriasta. Ja sitten vielä kaikille todella tulevat ne ruokakassit sieltä ulkona. En tiedä onko kukaan lähtee meistä mukaan sinne sitten, mutta tulette saamaan vielä ne kassit lähtiessä mukaan. Ja kaikille mitä ihaninta ja semmoista Jumalan lämmön siunaamaa joulun aikaa. Olkaa hyvät.